alaselkä teippaus 6D-teipillä, jos on alueella karvotusta, ajetaan pois. Sen jälkeen puhdistetaan iho ihon puhdistusaineella. Huolellinen ihon puhdistus, jolloin teippi pysyy paremmin ihossa kiinni. Tämän jälkeen 6D-teippi leikataan sopiva mitta teippiä. Ja alaselkäteippauksessa otan esimerkiksi tuosta nyt 4 kahvaa pitkiin selän ojentajiin. Ja tehdään alarankaan pitkä poikittainen teippaus pitkällä teipillä, jotta asiakas pääsee itse stimuloimaan lantion sivulta aktivoimaan kahvoista. Pyöristetään kulmat. Vaatteet eikä muut tartu siihen. Ja teippi laitetaan venyttämättä teippiä ollenkaan, ei kosketa teipin liimapintaan. Lämmitetään keskeltä teipin reunaa kohti, tehdään sama toiselle puolelle. Ja aktivoidaan liima hyvin painamalla keskeltä reunoja kohti. Teippi venyttämättä iholle. Ja liiman aktivointi. Ja tämän jälkeen asiakas pystyy lantion sivulta aktivoimaan, stimuloimaan itse ja keskeltä pyytää puolisoa tekemään joko yhden käden, kahden käden otteella 5-15 minuutin stimulaatio.